No niin, oikee krapulaista perjantai-iltaa. Eikö hetkinen, täällä on perjantai-päivä. Okei, tää nyt pitää saa lauantai. Noin. Eli tänne on sitten luvassa rauhoittumista. Niin sanotusti, koska ollaan juhlittu hirvipeijaisia, ollaan käyty hirvimme täällä. Nyt tarvittaa sitten niinku saada tuo tavallaan semmoinen niinku pysäys tähän hommaan. Eli haettava rannekello. Tarvittaan siihen tuo pyörä. Me haetaan pyörällä se kello. Tällä liikuttaan tänne. Sitten ensi jakso on varmaan saattaa olla se, että on sitten haettava jo se, mikä tonkkaa. Ja satsuma runko siltä pois. Se on varmaan sitten ensi jakso homma tämän maanantai. Tiistai, minun kun tekee käsin sitten video. Ei. Se lähti käyntiin, joo. Tällä perällä pyörätkin pitää polkea, että olen käyntiin, niin kuin mopot. Näin. Tervetuloa Teemon kauppaan. Olipa kyllä pitkä matka pyörällä. Huhhuh. Se oli päivän liikunnat kaikki. Nyt katsotaan paljon kello. Se on noin vähän. Eli mä tavallaan yhden kerran skippaan tuo... Tai nukun niinku tavet unet, niin sitten mä saan tänne illa. Tuo rallikki tulee niinku ilmassa roikkuu. Mäpä käyn äkkiä lentämällä kahtomassa tuo. Tää niinku roikkuu ilmassa nämä mainokset täällä. Joo, mielenkiintoinen. Mutta joo. Tuli tähän Teemon kaupalle maito-ostoksille. Kiitoksia ja tervetuloa uudelleen. En mä vielä ostanut Teemon mitään. Tarvittaan pari litraa punaista maitoa, niin krapula lähtee pois. Okei, sillä auksesti lähekkää, mutta... Tuli nyt huvikseen tähän Teemon kaupalle. Nyt pyörä saa jää siihen odottamaan. Onpa... Onpa rengas muuten oudon muotoinen. Aika niinku kulmikas rengas on. Monta kulmaa löytyy. Ihme, että niinku pyörii tuo rengas. Okei, sitten mennään nukkumaan äkkiä. Vetä tämän tröki tässä pois. Niin, nyt tänään siis mennään sen tanssiaisiin. Käydään siellä katsomassa mikä meininki ja otetaan se kello siltä. Tuollekin joku äijä hiihtää tuolla asti. Ja tuolla myös tuo äijä. Onko tullut postia? Ei. Ei oo rotta saanut postia. Niin kuin vaan yläkerta. Ei vieläkään saatu tähän kaitteita. Omalla vastuulla täällä niinku kävely omaa asuntoa. Joo, eli nyt tässä fatikua ei täytä, otetaan tällä tavalla modilla. Ei tarvitse, että se mun ootella itsestään taas seivalla peliä, niin päästään suoraan sitten lähtemään. Oliko täällä muuten kämpässä tuo kello? Sitä muuten muista. Eikö täällä mukaan kello ollut? Oi saakeli. No, täällä on onneksi ilta nytte, mutta olisi kiva tuon kello saada kyllä. Toi on jopa niin ilta, että on mennyt kauppakki kiinni, mutta eihän se haittaa. Ei nyt tavallaan niin kiire on sinne. Tuollakin hohtaa tuo toinenkin järvi. Tai mikä on tuo niin tavallaan alue, missä ei ole mitään, niin tuolla hohtaa kirkkaammin kuin tuo vesi. Mennään se ihan hiljaa, nyt ei saa häiritä faaritsaolijoita. Niinku hiljaa hiivittää vaan. Siellä istuu joo. Niinku vaan. Nyt poletaan ihan täysin. Nyt niinku reinoittaa kilpapyörälle samalla tässä. Vedetään 1000 ja 100. Eikä se fleetari pitää kiistu täällä. Istuuhan. Miten ralli on tähän aikaan käynnissä hei? Tuo on huono homma tuo muuten. Voin että mainosti läpi ajeella. Loi. Oi! Oi saat! Nyt sattu. No ei sattunut pahasti, mutta... En nyt pyörä niinko... Meni rullalle. No. Meniko ketut mutkalle? Nyt lähti, joo. Nyt eikö se mene kokeilla, voiko tämmösen yliajia, mutta en kyllä uskalla, koska se tulee se linnatuomio. Nyt ei ruveta niinku persilemänsä yhtään. Haluan, että mä en voi linnaa heti. Mä poliisit niinku tyyliin tulee minun melkein siihen rapu eteen melkein tulevat. Tämä on hyvä niinku tavallaan niinku... Nyt ne poliisit niinku ei tule niinku... Ihan siltä, että ei pääse kämppään sisälle.
niinku lekitissä ne tulee niinku oikeesti sun ovelle sinne vanhalle kämpälle. Nyt tavallaan ne tulee, eihän se niinku rapu alle voi tulla. Nyt voisi tavallaan tehdä rikokseen, että mä ikinä edes kiinni. Tietenkään kauppa ei sitten kyllä pääse, mutta voisi asua niinku huomaamatta kyllä. Tuon mukaan teidän oikeesti tulee ralliautoa, menen takkaa kohta. Se on sitten henki pois. Mä oon paljon harskitekoni tämä kohta. Kahtokaa nyt tätä kohta, kun ei noita puita. Meillä ei ole vielä nuo niinku tossa nuo... Jankaan nuo vaijerit. Tuolla on latoauto edelleen. Mä kyytin kyllä tosi niinku epävakaa tällä pyörillä, kun vettä nyt niinku... Täällä ei melkein täysiä. Tosi vaikeita ohjata, kun lakittaa peliikkiin. Noniin, ollaan perillä. Onko hän alkanut jo? Jarruta! Hyi hitto, kun ei mennyt pysähtyä. On alkanut, jes. Moro! Mitä pemari jonnet? Kustaan kattoluksa sisälle. Ei tullutko nuo tipaat tosta vaan. Siinä äijä on. Hyvä. Täällä on kaikki niinku ennenkin. Täällä on niinku tämmönen kehitysvammaisten tanssi-ilta käynnissä. Enkä nyt tässä laske pilkkaa kenestäkään vaan. Kehitysvammaisten nyt tanssi-ilta täällä. Kylällä on niinku muutama tämmönen kehitykseltään erilainen ihminen. Hei. Tosi on välillä, mutta näet tuon kasinon tuon niinku palaneen talon tuo piippu näyttää hyvälle. Onpa kyllä niinku avona sen näköinen täältäkin kahtoo tää peli. Mitä, miksi että tuo on tuon näköinen? Miksi se on tuon näköinen? Mäpä nyt lentää kahto. Miksi se on tuon näköinen? Se on tämmönen, aa. No niin, se selittää kaiken. Se tulee sivuuttaen tuo. Tätä näyttää, että se on ihan erinäköinen. Joo, ja se on niinku hyppyrinokka tuossa. Se on joku saari. Mutta joo, nyt sitten äkkiä. Meillä on kyllä janoa, saattaa kyllä tällä reissulla kyllä kuolla. Se saattaa olla ongelma, mutta katsottaa. Oi, elää tulee nyt päälle noin kovasti. Oi, saa. Ensimmäinen luvun lasku. Tuo on tosi huono uutinen meidän kannalta. Kaikki tämän niinku sen tähän, että saadaan niinku kello, mistä nähdään aika. Mutta tämä on tosi tarpeellinen, kun meillä ei ole sitä kelloa täällä kämpässä vissiin ollenkaan. Tämä on nyt tärkeämpi kuin normaalipelissä tämä kello tässä meidän seivissä. Eikä meillä ole mitään autoakaan, mistä nähtäisi kello. Lähin kello on niinku Teemon kaupalla tässä siinä paskalatuksen piassa se paskareikka. Joo, ei oo avaimia vielä. Voisihan nyt kaatu sit poika. Ei nyt kehtäisi ihan kokonaan hakata äijää paskaksi. Ai jatto, miten mä toisen kerran tipaan? Nyt on muuten kriittinen tilanne. Meillä on jonopalkki, eikö tuo nälkäpalkki nyt täynnä. Niin mä saatan oikeesti kuolla tänne. Mutta kuolemat ei haittaa, koska herättää meidän niinku kylältä, missä asuttaa. Mutta sitten tämä pyörä jäis tänne, se on huono homma. Pyörä tullaan tarviimaan ihan kohta oikeesti. Ja taas! Eikä niin kauaksi, että mä vähän vie tämän tappelu. Nyt on lähdettä mä vie tämän tappelu. Ei saa oikeesti tätä yhtään virhettä, muuten mä oon niinku tuossa maissa, että mä niinku herra jostain metästä tajuu kankaalla. Nyt saatte hyvä osu, mutta otette itekin vissiin turppaa samalla. En tiedä, kun tämä kaatuu, me pitää ottaa kelloa ja ihan taas jää pörillä sinne kylälle. Ei saa minkä kaivollekaan pysähtyä oikein, kun tuo nälkäpalkki on myös tuossa ongelma. No röyki kyllä auttaa siihen ihan milliin.
periaatteessa voisi niinku kasinoon sinne kaivolle ajaa tästä. Tässä voi niinku ajaa tuon niinku tavallaan tuosta rantaa pitkin sinne. Nyt joo, tippu, hyvä. No niin, nyt on kiire. Löyki huulleen. Hyvänä on rivi. Nyt otetaan kuvaa. Nyt näyttää tosiaan näitä, kun se aurinko tulee. Katsokaa mikä kuva nyt saa tässä. Katsokaa nyt mikä kuva tulee. Hei, mitä ihmettä, katsokaa nyt. Nyt on muuten hienoa. Meillä on puita. Nyt on tosi hienoa kuvaa täällä. Tämä on niinku sitä valokuvaa ja arkea parhaimmillaan tämä. Nyt on muuten nättiä niinku taustakuvaa, jos haluaa taustakuvaa. Noi, nyt on kuvattu. Tuo nyt onks kiire. Oliko paasa, mutta edelleen on niin saatanan kiire. Noniin, liikettä. Nyt lähti joo. Ehkä vaan, että mennään kasinolle sitten oikoreittiin. Tämä on tosi pomppu tämä reitti, mä tiedän sen kyllä. Tässä kun lasketellaan, pitäisi aika helposti päästä. Tässä on se iso kuoppa kyllä. Ei se ollut paha. Joo. Tämä reitti, onko tänne niin tosi helppo? Nyt se on jotain puita yhtään. Tässä on tämmönen reitti oikeastikin pelissä, että niin tälleen pääsisi kevyesti tuonne. Tämäkin nyt niinku oikoo tavallaan, tästä pääsis kylällekin nopeammin, jos menisit suoraan nyt tuonne kylälle päin. Ota pois se rööki äkkiä pois, saadaan toinen huulleen. Näin, ethän me 30 sekuntia kun päästiin tuosta tänne. Aika saakeli nopea, mutta tuo reitti on. Onko jo paljon niinku nopea? Onko nyt tällaisia pelimanni tälle? Oon, voidaan ottaa pari erää korttia, jos saatais voitto. Nyt niinku lupaa riskata meidän kolikoista muutama. Tai setelistä. Viimeksi mä heitin kolikot pelikolle, että heitetään setelit tuolle äijälle. Et se nyt voi olla kauan ollut, kun mulla tuo nälkä on. Tämä rööki nyt ei vie nälkää tosissaan, kun ihan milli. Ja vaan niinku tyyliin pitää sen palkin paikallaan, et se ei nouse. Noniin. Mistä on 200 alkupanos? Miten se on noin iso? Ei hitto. Siellä on ASM, on pakko jähtää. Niinku tässä pelissä tuo ykkönen. Yksosta nyt näyttää ihan hyvälle vielä. No ei helvetti, yhdellä yli. Joo. Joka vika on. 1000 asti, nyt on hyvä aloitus. Jos se nyt tämän klaaraan, niin sitten mä teen tuon äijän niinku tuohon niinku ihan rullalle. Nyt se pakosta vettää yli, ei voi tulla, joo. Hyvä, päästiin aloitukseen, sitten otetaan. Tämä on viimeinen, niinku, kierros, jos voitetaan. Meidän on pakko mekeen nostaa, koska on kakkonen. No ei vitsi, ei ollut paikka pakko nostaa, mutta tavallaan on. Viimeinen käsi. Ei tämä peli oikeesti ole todellista. Haistakaa nyt pitkä. Sinne nyt meni 500 sitten tuonne äijälle. Ihan niinku minuutissa. Mutta tässä meillä on pelikone ryöstö eessä kyllä johonkin jaksoon. Elikää täälläkö. Se mikä tonkaa. Tuli ajatus, mikä sen pelikoneen nimi on. Reetipokko se on sen ryöstö. Tää pupissa. Täytyy saada muutamaa niinku tonni toivon mukaan. Mä voisin jopa varastaa sen niinku ensi jakso alku, jos mä muistan varastaa se. Se aina mennä unohtua nykyään mulla koko ajan. Onkohan tuohon törmätä tuohon? Ei. Mä oisin niinku tyyli muuten juosta tuonne ylös asti tuon äijän kanssa tuonne. Tuo talo on se yksi. Joka myy sitä moniauttoa, nyt ei oo siihen varra, eikä mulla se moni päälläkään tällä hetkellä. Mä näen, että tätä ojottaa nopeesti. Nyt pitää käkiin, ei vittu, nyt kolahti jota karvo suoraan tonne. Oliko pikkukiviä matkalla? Ei ollut kiviä. Nyt jäättiin pahasti tähän kiinni. Näin, tässä pääsin pois, ja nyt pääsin pois. Oho! Oho! Täältä tuolleen kikkävi, mä pääsin nyt tästä niinku kyykystä pois. Pääsi nyt päästään varmaan joo. On kyllä aika harski tämä pyöräkin kyllä. Niin kun lähti olemaan pomputtamaan, ei sitä niin pääse mihinkään suuntaan.
Tai nyt on kiire oikeesti kotia. Leikisti kiire. Oikeesti nyt taas jää siihen. Ai se oli päällä. Miten se jäi päälle tuo? Niin sanottu mopo jäi päälle pyörimään. Miten se nyt suti näin paljon? Mä en oikeesti pääse eteenpäin ollenkaan. Ehkä ton tai ton tielle mennä tällä kertaa. Tässä on tuo käynyt sillä tavalla menneen, kun ei aina polkea näissä on niinku tavallaan päällä. Sitä voi lähteä vaihteen. Tuolla kahtokaa, tuleeko kolari? Tuleeko kolari? Ei tullu, harmi. Täällä nähdään niinku kauhean liikenne nähdään tältä niinku kahto. Tuo on hyvä myös. Tässähän on niinku lamppu vaan tuohon. Tuolla on niinku pyörissäkin lamput. Joko niinku polkemalla tulee se valo tässä joku paristo käyttäjä semmonen. Kerran niinku se energian kerää sitä pyörästä. Olette niin se niinku syttyy ihan saatanasti. No vieläkin nämä mainokset jäänyt tänne. No vissi niinku yhä sitten viikonlopuun tässä. No niin, ihana kun loppu tuo surin. Tai mikä on katoa. No niin, tästä vaan... Ai! Ai anteeks, ei kiroilu kun tuo karjuminen piti sanoa. Aivan kauheita. Mutta kiitän kaikkia katsojia. Tämä oli pakko tehdä mitä tänään tehtiin, se ei tuo rannekkelu saada. Välttämättä homma ensi jaksoa ryöstetään Teemon pelikoneen, niin saadaan käyttörahaa ja paikattaa noita Teemon pelikoneissa ja kasinoon tulleita tappioita. Niin sitten voi hyvin mennä lähteä käymään sitä runkkoa. Eli tämmöstä on luvassa tulevaisuudessa pelissä ja savessa. Meilläkin tuottaa ympärille, että onko kelloa. Ei täällä ole kelloa. Ei vaan näy. Noi, makkaraa siitä ja... Se on hyvää yötä. Hei hei.